Oh, amen. Meillä olisi nälisti ongelmia tuon vitun tietokoneen kanssa, mut vittu. Kenelle ei olisi koskaan ollut ongelmia tietokoneen kanssa? Käsi ylös. Sulla ei ole ikinä ollut. Sulla kai ei ollut. Sulla ei ole tietokonetta. No, se on ainoa syy. Okei. Okay. Nyt vaan vittu vee. Okei, okay, we'll save. While the world waits. All the worn out memories fight through me.